kusakka päälle ja kaulaliina kaula ja ämpäri päähän ja Tallinnaa shoppailee. Ensimmäinen huutokauppa Viking XPRS-aluksella. Kuinkas kaupanteko sujui? No ihan hyvin, että eihän nuo hinnat nyt mihinkään hirveän korkealle nousi, että 15 ja 10 taisi olla suurin osa lyönneistä, mutta se on vähän tämmöistä täällä laivakeikoilla aina. Missäs laivoilla te olette aikaisemmin pitänyt jo huutokauppoja? Me oltiin Vikingillä, niin Amorellalla ja sitten Kreisillä ja sitten me ollaan Karibian risteilyllä pidetty yksi huutokauppa. Minkälainen tavara nykyään käy kaupaksi huutokaupoissa? Mikä ihmisiä kiinnostaa? Kyllähän Suomen maassa kerätään ihan kaikkea. Että oikeastaan joka tuotteelle löytyy keräilijöitä Suomessa, mutta sellainen karkea nyrkkisääntö, että tavara pitää olla ehjä ja siisti ja puhasta. Että jos on rikkinäinen tuote, niin se on rikkinäinen tuote ja kyllä se melkein sitten myymättä jää. On tietysti poikkeustuotteita, mutta pääsääntöisesti lasitavaraa ja keramiikkaa alle 50 euron tuotetta kun myydään, niin kyllä niitä täytyy ehtiä olla. Mutta kulta ja hopea on semmoista takuu varmaa artikkeli, että niille on aina ostaja. Ja kulla arvohan tietysti vähän heilahtelee aina tiettynä vuoden aikoina, mutta ei se koskaan nollaan se kulla hinta mene. Sitten on ämpärissä tavaraa paljon. Siellä on mahtava uusi pipo ja hanskat. Hunajata, sit on viinereitä, kahvia, keksiä, Nescafé-kahvia, lakkahilla ja kato ämpäri, millä teksteitä, olkoon hiljoja, huutakeja, VIP-etukortti. Ja 25 euroa, ensimmäinen toinen ja kolmas kerta, näin. Ja bussilakana setti, missä on jonkun örmelön kuva. Ville Viikinki kuulema on siinä kuvassa. En minä tunne kaikkia Villejä, minäkään. Yhden Haapasalon Villen tunnen. Menneisyydestä oltiin rippikollisessa yhtä aikaa tuolla Neuvostoliitossa. No niin, ja tuolle ämpärille tuotteineen hinta. Ja 30 euroa, ensimmäinen toinen ja kolmas kerta. 30. Mistä tulee nykyään tuotteet teille huutokauppaan? Ehdittekö vielä kierrelle ja käydä itse ostelemassa niitä jostakin? Suurimmaksi osaksi ihmiset tuo ne meille kotiin siihen huutokauppapaikalle, mutta silloin kun ohjelmaa kuvataan, niin silloin kierrellään laajemmalla alueella ihan ympäri Suomea, mutta sitten ne paikat, mitkä me oikeastaan haetaan tällä hetkellä, niin on Keski-Suomen alue. No mites, onko teillä aikaa tai oletteko koskaan käynyt hankintareissulla täällä Viron puolella? Kyllä me ollaan jo, että yhden kerran on täällä kuvattu yksi jakso ohjelmaan. Silloin käytiin kolmessa paikassa ostamassa tavaraa ja sitten on käyty yhden kerran ihan niin kuin vähän yhdistetty loma- ja työreissu. Käytiin kiertelemässä vähän noita antiikkikauppoja ja markkinoita ja niin poispäin, mutta ei oikeastaan välttämättä tarvii Tallinnaan tulla kyllä tavaraa ehtimään. Että antiikkiliikkeessä ainakin oli meille hinnat vähän turhan korkeita. Löytyykö mitään sellaista tuotetta tai tuoteryhmää Viron puolelta, mikä sanotaan, että kannattaa hankkia sitten Suomeen myyntiin? Se ei ole julkaisukelpoista. Ja sitä ei saa myydä. Mitä sä sitten tarkoitat? En ymmärtänyt mitä tarkoittaa. Hyvä. Mutta täällä on tiettyjä ikoneita, on ihan nättiä, mutta niissäkin on sitten oltava tietämys, että onko ne 100 vuotta vanhoja vai viikon vanhoja. Mutta kuitenkin, että Suomessa on ikoneita aika vähän tarjolla. Olisipahan sitten vaikka olisi uusikin ikoni ja täältä jos sen saa sopuhintaan, niin sillä voitte vitosen tai kympin saa voittaa, kun sen myy Suomessa. No kuinka paljon te ehditte huutokaupan pitämiseltä lomailla ollenkaan ja käyttekö esimerkiksi täällä Virossa sitten lomalla? Kyllä me käydään Virossakin lomalla, että me suunnitellaan oikeastaan kalenteri aina vuosi eteenpäin ja sinne pistetään ne viikon lomapätkät sitten aina kerrallaan, että miten lomaillaan, niin pystyy pitämään yrittäjäkin lomaa sitten. Onko jotain suosikkipaikkoja Tallinnassa tai Virossa, missä tykkäätte käydä? Vanhassa kaupungissa on aina mukava käyskennellä, että siellä on hyviä ruokaravintoloita ja nähtävää paljon. Eli tämä Tallinna on käynyt aika tutuksi meille, että täällä on tullut käytyä niin monta kertaa, mutta vanhaan kaupunkiin aina sitä kuitenkin mennään sitten johonkin syömään hyvää ravintolaa, että siellä on semmoinen oikeastaan melkein vakiopaikka.
pippuri jaska eli pepper jack, kun se lausutaan, niin se on semmoinen, ainakin tähän asti ollut hyvää ruokaa, että siellä aina käydään. On paljon muitakin paikkoja, mutta siinä käydään. Ja, mutta kyllä se tällä hetkellä se ykköslomailukohde on sitten se Fuengirola ja Espanja, että sinne sitten lähdetään lämmittelemään tätä pakkasta ja lunta karkuun. Sitten Lappi on tietysti äkäslompolo, yksi paikka, mutta tuota, niin siellä varmaan käydään tänäkin vuonna, niin ei kerty käymään ollenkaan. No tuolla reissussa kun käytte, niin kierrättekö te siellä jotain huutokauppoja tai antiikkiliikkeitä ja teette mahdollisesti jotain hankintoja? Yhdessä vaiheessa käytiin Ruotsissa aika paljon hakemassa tavaraa. Siellä käytiin huutokaupassa aika paljonkin ja kierrettiin kirpputoria ja antiikkiliikkeitä. Ja kyllä me niin kuin Espanjassakin sitten, jos näkyy joku antiikkikauppa tai tämmöinen, niin kyllä mennään kahteelle. Ja siellä on sitten Phukeissa aina joka lauantai isot markkinat. Että siellä kyllä sitten kierrellään ja katsellaan aina, mitä sattuu löytymään. Ja sitten tosiaan, niin kuin Espanjassakin ollaan, niin meillä on aina siellä autovuokralla, että ajetaan tuhansia kilometriä aina. Jos pitempi aika ollaan siellä, niin tuota, ja kierrellä katsellaan ympäri ämpäri, miltä näyttää. Milloin sitten seuraavan kerran näkee sitten pitämässä huutokauppaa joko täällä Viking XPRS:llä tai jossain muualla? Mikä se päivämäärä on, kun me tullaan? En mä muista. Sano se. Sano se. Eikö se? Mä sanon. Se on Vikingin tuolla Amorellalla ja Kreisillä me ollaan 4.2. Ja sitten ensi maanantaina. Joo. Ja sitten täällä XPR:llä, mikä tää on Expressillä. Täällä Expressillä me ollaan 13.2. 13.2. keskiviikko sitten. Joo. Ollaan taas täällä myymässä mielenkiintoisia tuotteita. Joo. Tulkaa huutokauppaan. Osaatteko jo vinkata, mitä täällä on silloin myynnissä? Se on salaisuus.